hyökkäjät, kun niillä vaan ei kehity tää saatana. Tää on Tapparan kehittämä 12 vuotta kuulkaa näyttää herää. Tää yksikkö painaa yksinään 62 kiloa. Ja se on punasta. Se on punasta lihaa, saatana. Lanta, siihen nähdään jalkaprässissä. Tän kanssa kun elää, tiedättekö teinipoikana, kun muutenkin, no sulla se on vielä sulla vähän kesken, mutta kyllä ne kivekset sieltä tippuu jotain. Nämä osaa. Pitääkö ne ajaa? Pitää. Ajat sitten, kun ne laskeutuu joku yö. Ne ei oo tyrät. Ei sulla ole vielä jatkossa käyttöön, ei mitään hätää. Mut silleen kun ollaan teinipoikia ja on naama täynnä finnejä ja iho on 3 numeroa liian pieni ja niin semmonen niinku perusvitutus, mikä on teinipojalla aina. Niinku aina. Ja sitten niinku, kun sä herät vielä aamulla siihen, kun ei vittu miten tää näin päin on saatu. Ei tää ennen näin päin on ollut. Kun mä nykkään kusalla sanon. Ai näin, joo. Tää on vähän hankalaa, tulee naamallista. Eikö sä tiedä? Nyt on ekoja. Mut tiedätkö sä siihen kun lyödään jääkiekko oikeesti? Se on niinku aikamoinen rankkari, se on. Mä muistan sen päivän. Mä kävelin Sokoksen ikkunaan ja kattelin omaa persettä, niin tietysti kun lähtee pelaa, kun me kävellään ne 2 kuukautta. Mikä vittu tohon kasvaa? Ei jumalauta. Tää on valtava, oliko se kukaan sanonut? Kiekkoilta tulee se, varo. Nyt kun meillä loppuu taas kausi maaliskuussa, niin menkää Henkkaa kattoo. Siellä on kaikki saatana, molemmat joukkueet rivissä siinä tiskillä. Otetaan tiskiltä pitkät pyöt ja jakkarat pois, kun hetket mahtuu siihen seisoon. Tuopit tossa. Mut se on. Sitten kun mennään tanssiin, kun tytöt haluaa tanssia, se on niin kivaa, kun te laitatte niitä laukkuja sinne. 1, 2, 3, 4, 500 laukkua keskelle ja tytöt ympärillä. Niin minäkin haluan tanssia, niin sä et niinku taistelee mitä metsoita. Sitten toi hyökkäjä pääsee niin paljon helpommalla, koska kun mä kummarrun tänä päivänä ja otan jotain maasta, niin joku parkkaa tunturia mun perseeseen. Ei hyökkäjän perseellä, niin.